1, 2, 3. Tervetuloa mun kanavalle. Mä tykkään tehdä opetuslauluja ja niiden aiheita voi toivoa tuohon kommenttikenttään. Tää esittelyvideo piti 100 minuuttiin, niin voi olla, että ihan kaikki ei avaudu vielä ekalla kuuntelulla. Käydään nyt ekaksi vaikka vähän näitä rumpujen osia läpi. Tätä peltiä, joka nyt soi, sanotaan raidiksi. Sitä käytetään usein vaikkapa kertosäkeissä. Tää toinen on haitsu ja tää on tommonen jalkapedali. No mut hei, kyllä te osaatte lukea. Pysäytät vaikka videon sit, jos tulee liian nopeasti tätä informaatiota. Okei, ootteko valmiita? No sit mennään! Tällä kanavalla opit ihan kaikesta kaikkee. Laulu sulle aiheesta kuin aiheesta kaiteen. On monia juttuja muistaminen varmasti vaikee. Mut jos osaat ulkoa biisit, muutut ammattilaiseks. Siis keksi hyvä aihe, pistän todella haiseen. Ja väännän siitä sulle biisin opettavaisen. Voi tehdä vaikka englanniksi rimeen writer. Jaa, tilaa, kommentoi, comment, subscribe, share.